Joo, terve. Tässä lähtee tietä vetää semmän alustavasti. Alustavasti, kun on niin teräviä kuoppia tuossa. Mulla on tuo tien lannauslana tuossa jäljessä. Jäljessä, niin se on tuommoinen leveä, niin sillä on hyvä tasoittaa tuota tietä. Minä tuolla joka kevät sitä ja joskus kesällä lannaan. Taavetista otin tuossa lingon pois ja laitoin tuonne taakse tuonne sen tuonne. Ja pitää muolata kesällä, niin juoksu sitten taas paremmin sitten tuo ympäri jo ajoin eilen. Kallistus tuossa lahassa. Tuo on hyvä tämä tuon kallistussylinterisapi. Kallisto sopii vaan. Se nyt saa. Nyt se on liikkoa vähän tuonne. Asetetaanpas. Asetetaanpas tuota vähän ylemmä. Koitellaanpas nyt. Nyt kun ajaa tätä toista reunaa. Nappiloista tiedän vielä, mitenkä nämä olisi paras. Painoa minä panen, mutta nyt vielä vaan vähän ehkä tasoittuisi tätä. Mulla on ketjut aina painomaan tuossa. Täällä on vielä vähän tuo. Mitenkä se tuo nostosylinteri? Vähän kallis ton niinku alas vähän toiselle. Tänne. Nyt se saattaa ehkä niitä nappia tasoitella sopivasti. Sitten kun ajaa, kunhan sullaa tai lopullisesti, niin pannoo painoa vähän.
niitä monttuja tasot. Vielä kunhan vette tältä penkkoja vette sitten, kunhan se sullaa lopullisesti tämä. Alkas nuo montut vähän tasoittua tuosta. Ja tuo hyymä. Kuivasin noppen. Vielä isompi. Voitkaan tästä tämä jäätikäät jo hävitä. Ajeltiin miljoona videon kanssa tällä rattailla, käytiin 2 kertaa tuolla rannalla. Minä istuin tuolla istumojen takana. Se on kyllä järkevä kaveri, sille äkkiä pystyy. Pitäis vielä vähän tuota laskea tuota tätä. No onko nyt kuollut vai tämän ennen? Ja kun tätä lanaa tätä ojan puoli reunaa vähän laskisi, niin se vettää sitten tuota penkkoa, mutta kunhan se nyt. Jonkun verran tasoin. Se nyt kun hajoaa, niin se äkkiä sulki. Pienessä alassa ei tämä pyörä. Vaikka on nelivetoa vielä.
Tässä on vähän hyvin. Kiviä tuntuu jo. Sitten tota... Oho, siihenpä jäi vähän. Jäikö siihen niin paljon, että auto ottaa, ei kun sataja on. Kyllä on tähän tota hiekko. No, no. Eipäs tullut rukkas. Kyllä se tasoittuu sitä aika hyvin. Nyt se ei ota sitä. Löyhäkään.
nyt olisi vielä ollut hyvää onkikeli. Onkikeli tänä päivänä. Kyllä se uhkoavasti nyt kyllä jäät heikkeen.
siellä on vielä jäätiköitä kummasta.
tuossa nuppi oli löysä, sitten minä laitan sen väliin semmoista kovaa muovia, niin nyt on hyvä. Joo.
kuivas hyvin, niin äkkiä suita penkkoja saat vähän. Tuo teräosa, niin se ei se
hirveesti hyvin tuo. Tämä on tuommoinen normaali takalana aikaisemmin oma valmiste lanaa, mutta minä sitä levitin, kun ei sitä muuta paljon tuota takalannaa tarvitse. Pystyä tällä työtelemään tänäkin. Huomuna työntelin tuossa lumiin ja tuon lingon paikalta. Niin tota, tässä lanaatessa se on. Meinasin minä jo tuon viime kesänä, että puhutan tuosta nuo kesäsille pois, mutta tuli vähän tätä kalannoa yleensä tarvittua. Painu siis se kivi siihen lanaan. Lähtikö se muu? Tuohan mä. Ei se tänä lähti. Jyrrättävät ne se pohjaan, niin on oltava tarkkana tuossa, että ei. Sutittaa tuossa jäätikällä se sen verran vastustaa tuo. Sen verran vastustaa. Mä tuosta, että tuo penkka lähti siinä liikenteeseen, kun se on P. Ei lähe. Ei paljon tätä heinän juuta. Mitä ne kaikki tarkoittaa, kun ei ole suomenkielistä.
tuota... Suomen kielistä ei ole tuota ohje. Mä tietysti niitä käytän vielä. Ottaa esiin nyt tuon. Tuon tota muuan tuosta. Soraa. Joo. Vielä saisi olla pikkusen kallellaan tuonne penkkaan päin tuo. Yritetäänpäs tuosta. Tuohon kolmiin, johon tuo nostovarsi pitää vähän siitä, että kolmiin jo muutto. Tekemään se remontti tuossa kolmiossa. Nyt saapii olla tämä lana mulla tässä jäljessä, niin lanata tuota tietä pois. Päävirta poikki ja homma on tehty. Kiitoksia.